No niin, moi. Jeremi tässä. Lähdetään katsomaan vähän varsikenkien lankkaamista. Tarkemmin ottaen Gore-Tex-kalvolla varustettu varsikengän lankkaaminen ja yleistä huoltoa muuta vähän kanssa siihen liittyen. Eli kohteena tänään tällaiset Sievin Gore-Tex varsikengät, maiharit, nahkaa piellä ja siellä välissä on sitä Gore-Tex-kalvoa, niin kuin ehkä tosta vähän näkyykin, että silloin jos sulla on kengässä joku virallinen kalvo, niin sen tietää silloin sitten sen valmistajan logosta. Tässä tapauksessa tämä on Gore-Tex, muita on esim. Sympatex. Aloitettiin pesulla, vähän harjalla pesua tosiaan tossa. Saadaan isoimmat liat pois. Tarvikkeina soveltuva pöytäpinta ja sen voi vaikka peittää samalla lehdellä. Sitten meillä on Collonillin Carbon Pro suojaussuihketta. Se on tarkoitettu tämmöisiin pintoihin. Ja sitten on Hikes Active Polish kenkä, lankki ja musta väri. Ja tässä on ideana se, että tää on tarkoitettu nimenomaan varsikengille, joissa on kalvo sekä nahka. Tämmöisille ei suositella käytettävän semmosia lankkeja, jotka olisi vaan nahkamaihareille tai nahkakengille. Ja sitten meillä oli vielä täällä riepu. Lähdetään hommiin. Levitetään lankkia sopivilta osin. Nyt mä käyn levittää tällä rievulla kaikkialle, missä on nahkaa. Mä pyrin välttää ne kohdat, missä on tekstiiliä. Oletan, että täällä on myös tämmöstä kangaspintaa. Se on jotain kestävää kangasta, jotain vahvaa nailonia. Tää ainakin tuntuu olevan nailonia, tää lenkki tää. Mä laitan myöhemmin lopuksi pienen suihkeen kaiken päälle, niin se suihke auttaa myös suojaamaan tätä tekstiiliä. Sitä varten tää rieppu on hyvä, kun voi heti vähän putsaa vähän sormia. Okei, sitten meillä on nämä 2 veijaria valmiina suihkeen levitykseen. Tehdään se pihalle. Sitten käydään vähän suihkuttaa. Sitten on maiharit lankattu. Vielä sitten kun ne on kuivunut, nämä kengän nauhat muuten on aika vaikeet. Näihin kuvia tunnelmiin. Moi moi!